Petteri Taskinen. Petteri Pete Taskinen Nilsiästä. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Biljardimies. Pitänee paikkansa. Kyllä, hyvin pitkälle. Ja sun lajis on se, mitä sä oot täällä tänään tekemässä, eli speed pool. Kerro vähän, mistä siinä on kysymys. Se on biljardipeli, eli siinä lyövä 15 palloa mahdollisimman nopeasti. Ja sillä, että 8 viimeisenä. Eli normaali Siitä virheestä. otetaan sitten aika. Meillä oli tätä speedpoolia täällä aikaisemmin tekemässä Aki Heiskanen. Mennäänkö katsomaan Akin suoritus? Okay. Oi voi. Trickshot. Aki tyhjensi pöydän ajassa 1.03. Mitäs sanot? No, se on hyvä aika. Se oli ennätys, yhtä palloa, 8 piikkiä. Joo. Mutta Suomen ennätys on tällä hetkellä Toni Häkkisen nimissä ja se on 57. Kyllä, Sitä lähdetään nyt ilmeisesti kohta rikkomaan. näin yritetään. Eli montas lyöntiä sulla tulee lyötyä tässä nyt kaikki menee No oikein? jos onnistuu ja aloituksesta menee, jos ei mene mitään, niin 15 palloa siinä on, että toivotaan, että joka lyönnillä uppoo ja vielä aloituksessa kun menisi 3, niin sehän olisi optimaalinen ihan huippu. Niin sehän on totta kai Niin. siitä, että paljon aloituksesta menee aivan oikein. No kohta jännätään, katsotaan miten pakka hajoaa ja kuinka monta menee sinne ja mikä tulee olemaan aika. Pete Taskinen, mä toivotan sulle parasta onnea. Kiitoksia. Pete, ole hyvä. Nyt mä ymmärrän, miksi tätä sanotaan speed pooliksi. Pete Taskinen, se oli 57,96. Miltä se kuulostaa? Hyvältä ja huonolta. Elikkä Aki Heiskasen 1.03, se alittu reilusti, mutta Suomen ennätys 57, joka oli Toni Häkkisellä 57,96 No se. sekunnilla. Tuo yksi lipsahus, siinä se. Vähän Liukastuu liukasta tossa, tossa niin. noin. Sitten yksi kolmonen meinasi tossa mennä, kun se olisi mennyt ekalla, niin tokalla. Mutta kyllä toi huikea suoritus on. Se on pienestä kiinni. Petteri Taskinen, mä onnittelen sua joka tapauksessa hienosta minuutin alituksesta. Kiitoksia. Kiitoksia. Ennätystehtaalla on ainakin toistaiseksi vielä lämmin. Kohta ehkä ei. Nimittäin Markku Pöyhölä vie meidät avantouinnille. Tervetuloa, Markku.